Hyvää huomenta kaikille sote-superhahmoille. Tosi kiva päästä puhumaan näin isolle yleisölle tämmöisistä innovaatioasioista. Sitä tämä yli-innovaatioaktivisti yrittää tässä nyt tehdä. Eli mä yritän aktivoida teitä innovaatioiden tielle. Ja mä oon aina sanonut, että mieluummin yli kuin ali siis. Et sen takia tämä yli-innovaatioaktivisti. Se on itse kehitetty titteli tietysti. Aina joku kysyy, että miten tuommoisen toimenkuvan saa, niin sillä, että keksii sen itse tietysti. Ja mä oon aina ollut sitä mieltä, että mä oon oman työni paras asiantuntija. Mä tiedän parhaiten, mitä mä yritän saada aikaan, niin sitten on luontevaa, että mä kehitän semmoisen tittelin, joka kuvastaa sitä. Kokeilkaapa ihan huvikseen itsekin kehittää itselleen titteliä. Mä oon monesti sanonut, että kannattaisi lähteä nimenomaan näissä innovaatioasioissa niin kuin siitä ihan läheltä. Niistä asioista, jotka tapahtuu useiten. Ja niistä asioista, jotka tuntuu niin kuin ihan annettuina, että ne on niin kuin annettuja tekijöitä, että ne on niin kuin rutiineja. Ja jos pystyy omaa titteliään muuttamaan, niin sitten todennäköisesti pystyy jo jotain sote-strategiaakin muuttamaan. Mutta kääntäen, jos ei pysty edes omaa titteliään muuttamaan, niin todennäköisesti ei pysty mitään muutakaan muuttamaan. Tässä on nyt joitain esimerkkejä, kun mä oon tuossa kierrellyt ympäri Suomea ja aina silloin täällä on laittanut ihmisiä keksimään itselleen titteleitä. Ja tämä ensimmäinen ei ole siis meidän keksimä, vaan siis Trainers Housella oli aikanaan tämmöinen vastaanottovirkailija, joka oli ensivaikutelman johtaja. Et kun kaikilla muilla oli siis joku virkailemassa toiset vastaan, niin tässä yhdessä firmassa oli ensivaikutelman johtaja. Ja ajatelkaa nyt, kyse on siis tismalleen samasta työtehtävästä, mutta mä väitän, että se tyyppi, jonka tehtävänä on johtaa ensivaikutelmaa, se käyttäytyy siinä työssään eri tavalla. Sen takia, että sillä on vaan määritelty vähän toisenlainen käyttöliittymä. Et se on niin kuin nähty jostain vähän innostavammasta, vähän merkityksellisemmästä suunnasta. Ja tuossa on musta niin kuin jotain tosi olennaista tämän innovaatiohomman kannalta. Ja tässä on nyt jatkoesimerkkejä. Kun mä oon kierrellyt tuolla maailmalla, niin mitä ihmiset on siis kehitelleet. Tuolla Keski-Suomessa oli yksi tämmöinen erroristi, joka etsii omasta organisaatiosta kaikenlaisia ongelmia, ja sitten se räjäyttelee niitä pois. Että hän ei ole terroristi, vaan erroristi. Kiipas Arl Jain Manager on tietysti talousjohtaja yhdessä firmassa. En tiedä, onko täälläkin joku talousjohtaja. Sitä laki lukee, oli yhdessä vakuutusyhtiössä tämmöinen lakiosaston lady, joka varjoaan nopeammin ratkaisee tämmöisiä sopimusteknisiä ongelmia. Yhdessä pankissa oli Jukka-Pekka Ollikainen, JPO. Hän oli tullut just äskettäin siihen pankkiin töihin ja sitten rupesi miettimään, että mitäs mä tässä nyt edustan. Niin hän on tämmöinen Junior Positivity Officer. Hän niin kuin lisää positiivisuutta siellä. Messukeskuksella oli yksi yhteyspäällikkö. Se rupesi miettimään, että mitäs mä itse asiassa teen tässä. No mä soittelen firmoihin, että tulkaa esittelee tuotteita vaikkapa venemessuille. Nähdään messuilla. See you manager. Aika hyvin keksitty mun mielestä. Sitten yksi toimitusjohtaja kerran mietti, että eihän meillä ole edes toimitusta tässä firmassa. Että miksi mä olen siis toimitusjohtaja? Ja sitten se keksi tuosta englanninkielisestä CEO-termistä, että hän on Chief Energizing Officer. Hänen tehtävä on siis energisoida omaa organisaatioa. Hirveän paljon konkreettisempi vaatimus itselle, kun ollaan joku toimitusjohtaja. Että onko mä tänään kohdannut ihmisiä semmoisilla tavoilla, tehnyt semmoisia päätöksiä, viestinyt semmoisilla tavoilla, että se on niin kuin lisännyt energiaa tässä organisaatiossa. Se on aika hyvin itselle asetettu. Noin kolme seuraavaa juttua tuossa. Koko kaupungin kaveri ja niin päin pois. Ne on kaikki saman ammattikunnan edustajia, ne on siis pappeja kaikki. Helsingin seurakuntayhtymän papit miettivät, että mitä tässä ollaan tekemässä ja alko hakea vähän toisenlaista titteliä. No sitten on Rovaniemellä, mä kävin kerran puhumassa nimenomaan tämmöiselle soteväelle ja siellä yksi nainen kehitti tämmöinen ammatillinen lähelle tulija. Että voitaisiin tulla lähelle muutenkin, mutta hän tulee ammatillisesti. Ja musta sekin ohjaa niin kuin tosi hienosti oikeaan suuntaan, kohtaanko mä sen ihmisen oikeasti, niin kuin tuunko lähelle, vai onko mä vaan joku tämmöinen sosiaalivirkailija, joka ensiksi virkailee ja sitten vasta tekee jotain muuta. Ja silloin täällä on tehnyt tämmöisiä antititteliharjoituksia, mitä sä estät omassa organisaatiossa. Me heti löytyy tämmöiset myynnin estotiimit esimerkiksi. Teilläkin saattaa löytyä tämmöiset hoidon estotiimit. Meillä on yliopistolla tämmöinen tutkimuksen tukipalvelut, joka on kyllä itse asiassa tutkimuksen estopalvelut aika pitkälti. Et monesti me saataisiin parempia ideoita, kun me käännettäisiin välillä se vähän niin kuin toisin päin, että ainahan me ajatellaan, että meistä on hirveästi hyötyä kaikille, mutta joskus voisi olla tosi hyvä miettiä, että onko meistä haittaa
että yritetään niin kuin vähentää sitä haittaa. Tällaisen kuvan mä löysin muutama vuosi sitten netistä, ja nyt kun äitien päivä lähestyy, niin kaikki miehet huom, nyt erittäin helpolla on tarjolla paljon pisteitä. Eli siis, jos te teette tollaset hedelmät nyt sunnuntai aamuna, niin mä lupaan, että siitä puhutaan vielä pitkään. Että toi ei ole kallis asia siis. Tuossa menee ehkä minuutti, että ne laittaa ne hedelmät niin kuin tohon järjestykseen verrattuna, että lätkäsette ne siihen lautaselle niin kuin yleensäkin. Tämä ei ole kustannuskysymys. Mutta ei ole vaan tullut koskaan mieleen, eikö vaikka? Ja se nyt vielä ymmärtää, että meille tavallisille kansalaisille ei ole koskaan tullut mieleen, mutta kun ei ole tullut kellekään hotellillekaan koskaan mieleen. Siis toiset ammatikseen tekee jotain, esimerkiksi tekee aamupaloja, ja ei ole kertaakaan tullut mieleen, että hedelmillekin voisi tehdä jotain. Että hedelmät on hedelmät, titteli on titteli, meri on meri, Helsinki on Helsinki. Ne on niin kuin annettuja tekijöitä. Mutta ei, siis hedelmät voisi tehdä sadoilla ja sadoilla eri tavalla, mutta kun ei tehdä. Et kun mä katson hotellibisnestä, niin mulla aina tulee mieleen, että ne varmaan ne vetäjät käy niin kuin viikoittain kiertämässä kilpailevat hotellit ja katsoo, että onhan meillä varmasti kaikki mahdolliset elementit just samalla tavalla kuin muilla, koska muuten on tilastollinen mahdottomuus, miten ne voi olla niin samanlaisia kuin niitä elementtejä, joita voisi tehdä eri tavalla niin paljon. Meillähän voisi olla jotain tällaisia siis niin kuin aamupaloilla, mutta kun ei ole. Ei ole koskaan ajateltukaan, että hedelmällä voisi tehdä jotain eri tavalla. Joskus joku on sanonut, että no ei meillä ole mahdollista niin kuin liikuntatiloja rakentaa. Kaikki ovet voisivat olla liikuntatiloja, jos me ajateltaisiin vain niin kuin sopivasta suunnasta. Et mehän voitaisiin panna koululaiset pelaamaan joka ikisen oven kohdalla niin kuin jotain peliä. Helsingin Sanomien yleisöosastolta löytyy aina silloin tällöin tosi hyviä ideoita. Tässä on kaksi parasta viimeisten vuosien varrelta. Yksi tyyppi ehdotti, että mitä jos Helsingissä lokit koulutettaisiin keräämään roskia? Et kun yleensä ajatellaan, että se on niinku puhtaanapidon kannalta ongelma, ne lokit, niin joku ajatteli, että no onhan me kirjekyyhkytkin osattu kouluttaa, niin miksei lokkeja osattaisi kouluttaa, kun ne näkyy jonkun roskan, ne ottaisi sen ja veisi johonkin ja palkittaisi siellä. Niin tässä on innovatiivista ajattelua, että lokit voisi olla puhtaanapidon kannalta resurssi. Yksi toinen tyyppi ehdotti, että liikenneturvallisuutta parannettaisiin tosi helposti niin, että kaikki suomalaiset valkoiset ja siniset pakettiautot maalattaisiin muistuttamaan poliisiautoja edestäpäin. Aina kun porukka ajaa liikenteessä, ai perhana poliisia, hiljennetään. Erittäin halpa tapa parantaa liikenneturvallisuutta. Eli jos niin kuin innovaatioasioista puhutaan, niin ensimmäinen tämmöinen keskeinen kyvykkyys siinä asiassa on siis kyky kummastella. Että meillä olisi kyky niin kuin aina kummastella, että voisiko tämän jutun tehdä vähän paremmin tai toisella tavalla. Ja jos ajattelee tätä kyvykkyyttä suhteessa meidän koulutusjärjestelmään, niin tätä kyvykkyyttä nimenomaisesti aika kovalla kädellä yritetään tappaa meidän järjestelmässä tällä hetkellä. Että nimenomaisesti mahdollisimman tehokkaasti niin kuin sillä samalla tavalla pitäisi niin kuin kaikkien tehdä. Ja kaikki prosessikehityskin tyypillisesti on just tämmöistä niin kuin variaation poistamista. Mutta jos me halutaan jotain uutta synnyttää, niin totta kai meidän pitäisi ensiksi kummastella, että voisiko tämä homma tehdä toisella tavalla. Mä luin semmoisen kirjan, jonka nimi oli Mitä on Lean, en tiedä onko, kuinka moni teistäkin lukenut, jossa aika hienosti kiteytettiin, että mitä tämä Lean on. Että siis ei tarvitse kummastella pelkästään ihan vaan niin kuin ilman mitään menetelmiä, vaan voi kummastella niin kuin ihan menetelmillä. Ja siinä annettiin semmoinen esimerkki, että jos me laitettaisiin kamera meidän johonkin lääkärin otsaan tai jonkun kuvauslaitteen päälle, ja aina pannaan se kamera päälle silloin, kun sitä laitetta käytetään, niin se, mitä me yleensä tietysti olemassa olevassa toiminnan kehittämisessä tehdään, niin me yritetään saada niiden kalliiden laitteiden käyttöastetta nostettua. Aina kun laite on päällä, pannaan kamera päälle, ja sitten katsotaan vuorokauden jälkeen, paljon se on ollut päällä. Ja mitä enemmän se kamera on ollut päällä, sen paremmin me on niin kuin optimoitu ikään kuin meidän resurssit. No sitten toinen tapa ajatella on se, että pannaan se sille asiakkaalle se kamera.
Ja aina kun asiakas saa siltä prosessilta jotain arvoa, niin pannaan kamera päälle. Ja mulla oli sellainen tilaisuus tässä pari vuotta sitten seurata, kun meidän mun vanhempien naapurin semmoiselta 45-vuotiaalta naiselta murtu nilkka. Ja sitten häntä pompoteltiin siis ympäri Savonlinna, Puumala, Mikkeli, kolmiota, taisi käydä Helsingissäkin kerran, siis semmoisen vuoden verran. Ja aina jokaisessa kohdassa hoidettiin aina yksi asia, ja sitten oli lähetteet hukassa ja milloin mitäkin. Ja se tyyppi sai siinä ehkä vuoden aikana, jos se kamera olisi ollut päällä silloin, kun hänelle synnytettiin jotain arvoa siinä, niin ehkä semmoinen 10 minuuttia. Ja siis kaikki muut päivät, 364 päivää, niin ei syntynyt siis mitään arvoa sille asiakkaalle. Ja tämän seurauksena, kun tietysti kaikki prosessit oli optimoinut omia resurssejaan, niin hukattiin tietysti mielettömästi resursseja. Koska nyt se tyyppi alkoi soitella sinne, niin missähän se mun lähete on. No sitten sinne pitää palkata erikseen tyyppi vastaamaan niihin puheluihin, että missä ne lähetteet on. Sitten pitää tehdä erikseen sellainen tietojärjestelmä, jossa näihin kutsuihin niin kuin ruvetaan ottaa kantaa. Kun se asia olisi siinä kerralla hoidettu yhdessä paikassa, niin kaikki tämä työ olisi jäänyt tekemättä tietysti. Eli kyllä meillä ihan niin kuin mielettömästi olisi parantamisen varaa siinä, että me käännettäisiin se katse niin kuin siihen asiakkaan ikään kuin kameraan, eikä niihin meidän resurssien kameraan, niin me huomattaisiin, että yhtäkkiä niitä resurssejakin tarvittaisiin paljon vähemmän. Puhumattakaan, että se olisi asiakkaan kannalta parempi. Mutta mä en ole tänään täällä puhumassa nyt olemassa olevan niin kuin optimoimista ja hiomisesta, joka on mun mielestä helpompi asia kuin se, että miten uutta luodaan. Ja mä käytän nyt tämän loppuajan siihen, että kummastellaan vähän tätä uuden luomista nimenomaan. Ja mehän voitaisiin lähestyä näitä innovaatioasioita hirveän monesta suunnasta. Yksi parhaista suunnista, mitä mä oon nyt tässä käyttänyt viime vuosina, on tämä. Eli meidän pitäisi ajatella kaikki uudet ideat tämmöisen niin kuin resurssihoukuttelukoneina. Että olipa teillä mikä idea tahansa, että vähintään haluatte, että ihmiset kuuntelee teitä, että teillä on joku idea. Mutta todennäköisesti se ei riitä, että ihmiset kuuntelee, että saatte niinku huomioresurssia, vaan te haluatte, että joku alkaisi tekemään tietysti jotain sen idean seurauksena. Eli näyttäisi siltä, että ideoiden syvin olemus on, että ne pyrkii houkuttelemaan resursseja. Nyt jos me myönnetään, että aina kun meillä on uusi idea, me ollaan resurssihoukuttelubisneksessä, niin se avaa mun mielestä tähän kehittämistoimintaan semmoiseen raikkaan näkymän, että onko se meidän kehittämisen prosessi sellainen, että se siis houkuttelee resursseja, että se imee niin kuin resursseja mukaansa. Nimittäin jos mä kysyn joltain isomman organisaation edustajalta, oletko innostunut omista ideoistasi? Yleensä joo, aika helppo olla omista ideoista innostunut. Mutta sitten se vaikea kysymys, oletko innostunut siitä tavasta, jolla teidän organisaatiossa viedään ideoita käytäntöön? Niin en. Et mitä isompi organisaatio, sen varmemmin ihmiset vastaa, että no en ole innostunut siitä tavasta, jolla me kehitetään asioita. Joka on aika surullinen juttu sinänsä jo. Ja nyt mä oon tähän teidän puolesta hahmotellut sellaisia elementtejä, jotka mun mielestä maksimaalisella tavalla houkuttaa resursseja luokseen. Ja mä aloitan tämmöisellä vanhalla esimerkillä, joka on mun mielestä edelleen Suomen paras muutosjohtamistarina. Pipelife Finland, en tiedä kuinka moni on kuullut, mutta siis kemian tehdas tuolla Pohjois-Suomessa, itävaltalaisen konsernin osa, sitä oltiin sulkemassa ihan hyvistäkin syistä johtuen, ei ole sinänsä mitään järkeä tehdä niitä putkia pohjoisessa ja kuljettaa ne taas takaisin tänne etelään, missä rakennetaan. Se tuli toimariksi semmoinen Kimmo Kedonpää-niminen kaveri, se katteli sitä toimintaa, jutteli tyyppien kanssa, ja sitten sanoi, että mulla on unelma. Mä haluaisin, että tästä tehtaasta täällä Pohjois-Suomessa 3 vuorotyötä tulee Suomen paras työpaikka. Huomatkaa siis, tavoitetaso ei ollut pelkästään siis säilyttää työpaikkoja, joka sekin olisi ollut kova tavoite, vaan vielä siis kovempaksi. Tästä tulee paras työpaikka Suomessa. No se on aika lailla tapahtunut. Se on siinä yleisellä listalla ollut top 5 jo monta kertaa. Paras teollinen työpaikka Suomessa se on ollut jo useitakin kertoja. Kaikki taloudelliset mittarit ihan huippuluokkaa. He on siis pystynyt todellakin kääntämään sen yrityksen kurssia ihan toiseen suuntaan. Tämän päivän tarinan kannalta ehkä kiinnostavin asia kuitenkin on se,
että he keskimäärin on toteuttanut yli 1000 henkilöstöstä noussutta ideaa per vuosi. Siis he on toteuttanut yli 1000 ideaa per vuosi. Siellä on vähemmän ihmisiä töissä kuin tässä salissa on väkeä. Joku semmoinen ehkä 150 kaveri töissä. Eli se on semmoinen noin 4 ideaa per arkipäivä, jota he siis toteuttaa ja muuttaa siinä firmassa. Aika kova tahti. Ensimmäinen idea, joka siihen järjestelmään virallisesti aikanaan syötettiin, on tämä idea, jonka te tässä näette. Se, kuka tulee lumisateen jälkeen ensimmäisenä töihin, se pitää kävellä lyhyillä askelilla sieltä autojen parkkipaikalta sinne tehtaan ovelle, että ne, jotka tulee hänen jälkeen, ei sitten kastele jalkoja. Harvinaisen typerä idea. Te olette niin fiksua väkeä, että ette kukaan ilkeisi ehdottaa virallisesti johonkin teidän intrajärjestelmään, että lyhyet askeleet lumessa. Mutta tässä ehdotettiin, ja ilmeisesti ajatuksena oli se, että jos Jukka ilkeä ehdottaa jotain tollasta, niin kyllähän siinä niin kuin Ilkat ja Pekat ja Liisat rupeaa miettimään, että hetkinen. Että kyllähän mä nyt tiedän tästä firmasta asioita, jotka on enemmän pielessä kuin askeleet on lumessa. Että kyllähän nyt jokainen keksii jotain parannettavaa, jos rima asetetaan siis noin alas. Ja sen jälkeen kaikki on saanut ehdottaa pieniä ja isoja asioita. Jotkut on satojen tuhansien parannusehdotuksia, jotkut pienempiä. Kaikki laitetaan tehtaan seinälle. Ne vuorossa olevat tyypit keskenään päättää, että mitä noille tehdään ja sitten toteutetaan. Tästä voisi vetää tietysti monenlaisia oppeja, mutta ehkä yksi keskeisimpiä on se, jos te haluatte siis houkuttaa resursseja teidän sote-alueen johonkin kehitystoimintaan, tehkää osallistumiskynnyksestä mahdollisimman matala. Et yleensä se on just päinvastoin. Pitää johonkin intrajärjestelmään niin kuin kaksisivuinen, niin kuin fiksu projektikuvaus, melkein jo business case niin kuin kuvata siinä. Ja se on vasta se, kun se jätetään se idea. Sitten alkaa jotkut johtoryhmät joryttää ja ennen kuin sen putken päästä jotain tulee ulos, niin sieltä ei montaa vuodessa tule. Jos te haluatte houkutella ihmisiä mukaan, pitää olla helppo tulla mukaan. Ihan tämmöistä tavallaan kuin fysiikan lakien mukaista. No toinen ulottuvuus. Monet meidän prosesseista, mukaan lukien kehittämisen prosessit, on tehty vähän niin kuin mätämunien ehdoilla. Siis tämmöinen mun lempiesimerkkejä. Monessa organisaatiossa on autopolitiikka, jossa lukee, että firman autolla ei öisin saa ajaa taksia. Sitten sä luet sitä ja, joo, eipä tullut mieleenkään. Aika hyvä idea kyllä. Et suuri osa ei olisi ikinä ajatellutkaan ajavansa firman autolla öisin taksia. Et korkeintaan 1% olisi voinut joskus miettiä. Ja nyt se 99% joutuu kärsimään siitä, että johto on etukäteen johonkin Lappiin lähtenyt, tiedätkö, taas kehittää autopolitiikkaa. Pari päivää on mietitty henkilökuntaa siinä suhteessa, että mitenköhän kaikilla mahdollisilla tavoilla ne voisivat käyttää väärin näitä autoja. Että me siis institutionalisoidaan negatiivisuus meidän prosesseihin. Kun sä luet rivien välistä tämmöisiä prosessikuvauksia tai jotain politiikkakuvauksia, niin siellä itse asiassa sulle sanotaan, että haista, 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 haista. Sinä onneton luuseri, joka et ole kiinnostunut töistä, aiot käyttää tätä autoakin väärin, ystävällisin terveisin johtoryhmä. Niin se ei varsinaisesti siis houkuta resursseja luokseen. Että se niin kuin nimenomaisesti hylkii. Mä olin kerran jossain semmoisessa aivotutkimusseminaarissa, ja siinä sanottiin semmoinen, että ihmisillä ei oikeastaan ole kuin 2 vaihtoehtoa. Joko se on menossa jotain kohti, tai sitten se lähtee niin kuin pois siitä. Että aina me ollaan joko menossa kohti tai pois. Ja tuommoinen vie meitä pois. Se vie niin kuin meitä koko ajan pois siitä organisaatiosta. Me ei haluta niin kuin tehdä mitään, kun lähtökohtaisesti jo oletetaan, että me tehdään väärin. Ja meidän pitäisi siis enemmän varautua tämmöisiin positiivisiin poikkeamiin, eikä niihin siis negatiivisiin. Ja tässä on nyt muutama esimerkki, jossa on lähdetty nimenomaan vähän semmoisen positiivisemman kautta. Miten saadaan esimerkiksi ihmiset säästää vettä? Japanissa iso ongelma on tehty siis tollainen hana, jonka päällä on kultakala-allas. Aina kun lasketaan hanasta vettä, myös kultakala-altaasta laskee vesi. Jengi pesee sikanopeasti kädet, ettei se kuole se kultakala. Miten saadaan ihmiset parkkeeraa autot fiksummin? Uusimmilla autoilla tätä ei varmaan enää edes pysty tekemään, mutta aikana kehitettiin tämmöinen idea, jossa kaupungissa saa parkkeerata ilmaiseksi niin pitkään kuin haluaa, mutta pitää jättää ajovalot päälle.
Porukka kävi hakemaan nopeasti autot pois. Miten saadaan ihmiset keräämään roskat puistosta? Tämä on mun mielestä paras esimerkki edelleenkin. Yleensä me ajatellaan, että no pannaan lisää kieltoja, lisää roskiksia, jotain sanktioita. Toi porukka on kehittänyt maailman syvimmän roska-astian, joka on siis ihan samanlainen astia kuin muillakin, mutta siinä kuuluu aina ääni, kun sä jotain tiputat siihen. Tulee siis semmoinen ihan kuin se olisi siis 100 metriä syvä. Ja toi on kuvakaappaus videoista tuolla sivustolla, jonka nimi on muuten Fun Theory, Rulik Theory, eli yrittää siis huumorin avulla ratkaista sosiaalisia ongelmia. Porukka kävelee tuolla puistossa, tiputtaa roskan siihen roskikseen. Kuuluuko tuosta ääni tuosta roskiksesta? Hetkinen, missä täällä on lisää roskia? Ne kerää siis paitsi maasta roskia, ne käy hakemaan toisista roskiksista roskia, kokeillakseen sitä roskista. Näyttää siltä, että kun me vähän humoristisemmin suhtaudutaan asioihin niin kuin positiivisemman kautta, me saadaan jopa siis roskat houkuteltua meidän luokse. Puhumattakaan jostain niin kuin helpommasta asiasta. Miksi me ei käytetä naurua, huumoria, positiivisia juttuja enemmän hyväksemme? Et mä oon aina miettinyt, mistä se semmoinen pirullinen vakavuus näihin aikuisten töihin niin kuin tulee. Et teidän työssä voi oikeasti ollakin vakavia asioita, mutta niin kuin yliopistotoiminta, mulla on niin kuin ihan mysteeri, miten se vakavuus auttaa synnyttää parempaa tutkimusta tai opetusta. Jos mä menen johonkin Aalto-yliopiston kuukausipalaveriin, niin kuin hautajaiset on lähiverrokki. Että miten helvetissä sen pitää olla niin vakavaa. Siellä ei ole ikinä tämmöisiä roskiksia, joista kuuluisi joku ääni. Se on niin kuin naurettava ajatuskin. Mutta mä väitän, että syntyisi parempaa jälkeä siis. No, mennään se eteenpäin. Joku teistäkin on saattanut vappuna ukkoaan tai eukkoaan joutua kantamaan. Se on niin kuin asia erikseen. Mutta joku on julistanut Sonkajärvellä siis, että meillä on eukon kannon maailman mestaruuskisat. Ja tämän seurauksena ympäri maapalloa ihmiset tulee Sonkajärvelle kantelee eukkoja. Siis käsittämätöntä, mutta se on fakta, että näin on tapahtunut siis. Meillä on paljon suota. Me julistetaan, että meillä on suofudiksen maailman mestaruuskisat. Jos te katsotte noita ihmisiä tuossa, ihan fiksun näköisiä. Siis voisi olla sote-organisaatiossa töissä noi tyyppi. Ne rypee tuolla mudan keskellä. Sen takia, kun meillä on suofudiksen maailmanmestaruuskisat. Maailman suuri vesihiihtotapahtuma menossa. Dubai 30-40 vuotta sitten. Pieni hiekkaranta, mielettömästi hiekkaa. Öljy alkaa ruveta loppuun, tai tiedetään, että se on lopussa. Miten houkutellaan resursseja ympäri maapalloa? No tällainen. Mitä omituisempia ideoita, sen paremmin se resurssihoukuttelu toimii. Huomatkaa, tässä on menossa resurssihoukuttelulogiikka, ei resurssiallokointilogiikka. Puolangan pessimismipäivät. Maailman pessimistisin tapahtuma. Älkää nyt tulko tänäkään vuonna, ei sitä taas järjestetä. Mielettömästi porukkaa paikalla. Eli näyttää siltä, että kyky unelmoida, siis erottuvia päämääriä, on kilpailuetu. Siis hitain, nopein, suurin, itikkaisin, mutaisin, pessimistisin, ihan mikä tahansa, kunhan se on erilainen, niin selvästi houkuttaa resursseja luokseen. Valitettavan usein Suomessa se on vähän tämän näköistä tämä toiminta. Et ihan on nimikilpailu järjestetty ja todettu, että liikuntahallihan se on. Toivottavasti täällä ei ole joku Sodankylästä, mutta siis mä oon aina vitsailu erityisesti tuosta Sodankylä Lapin tähtikunta. Että kuinkahan vaatimattomia ne muut on, jos tämä on jo tähtikunta siis. Tässä on mieletön kontrasti Dubaihin tai edes siihen Eukonkannon MM-kisoihin. Tässä ei ole mitään, mikä houkuttaisi luokseen. Et mulla ei ole mitään syytä lähteä Sodankylään katsomaan, minkälainen se niiden liikuntahalli on. Meillä on Helsingissä ihan omasta takaa näitä halleja. Uotisen Jormaa mä aina siteraan tässä kohtaa.
Uotisen Jormalla on tosi monia hyviä sanontoja, vaikka paska on paskaa Pariisissakin, mutta tähän kohtaan parhaiten sopii se, että suomalaisissa perinteisissä kansantansseissa ei ole soolo-osuuksia. Me ei kerta kaikkiaan haluta erottua porukasta. Se on jotenkin meidän niin kuin DNAssa. Ja se on kyllä huono ominaisuus silloin, kun me asetetaan tavoitteita. Jos teillä on joku kehityshanke, te asetatte sille semmoisen tavoitteen, joka on ihan samanlainen kuin kaikilla muillakin, teillä ennenkin, mä lupaan, teillä ei tule ole yhtään resursseja sen asian tekemiseen. Te ette edes itse innostu siitä. Pitää uskaltaa asettaa jotain semmoisia tavoitteita, jotka jotenkin koskettaa niin kuin sielua, ja silloin huomataan, että yhtäkkiä resursseja alkaa tulla ihan vaan sen päämäärän takia jo ympärille yllättävän paljon. No sitten, mitä sitten, kun teillä on joku kummasteltu, mielellä aika poikkeava idea? No, mä olisin voinut tehdä sillä joskus 10-15 vuotta sitten, mä olisin tullut tähän sanomaan, että mulla on idea, mä aion kerätä 100 miljoonaa vuodessa syöpätutkimukseen, teidän alueen asioita ymmärtääkseni. Te olisitte olleet aika herkällä korvalla kuuntelemaan, että no, tuolla helsinkiläisellä kaverilla on aika kova idea, koska meinaa 100 miltsiä kerätä vuodessa siis syöpätutkimuksen rahaa. Mikähän se kaverin idea nyt onkaan? Sitten mä sanoisin, että niin se on viiksien kasvattelu. Että niin kuin tämä Movember. Mä oon nyt keksinyt tämmöisen idean, että ihmiset alkaa kasvattelemaan viiksiä ja sitten vähän lahjoittelee siinä rahakia. Joo, aika hyvä idea, mutta onko sulla nyt jotain muita ideoita kuitenkin? Kukaan ei antaisi tuommoiselle rahaa. Ei Bryssel, ei Tekes, ei Aalto-yliopisto, ei minkäänlainen johtoryhmä ikinä antaisi rahaa viiksien kasvattelulle. Se on ihan varma juttu, mutta se on fakta, että se on totta. Se on tapahtunut, se on globaali liike. Niillä on kuulemma enemmän rahaa nyt, kun ne kerkee käyttää mihinkään. Aika hyvin siis viiksiä kasvattelemalla. Ja nyt jos me analysoidaan, että miten tämä Movember on tehty, niin me huomataan, että sitä ei ole tehty tämmöisellä perinteisellä suunnittelemalla kehittämisen niin kuin menetelmästöllä, joka on siis paradigma. Me opetetaan yliopistolla sitä, joka paikassa opetetaan, että sun pitää osata suunnitella hyvin. No tässä on arkkityyppikuvaus siitä. Meillä on kaksi akselia, aika juoksee eteenpäin, sillä ei voida mitään. Ja toinen akseli, varmuusakseli. Alhaalla on epävarma tilanne, ylhäällä on semmoinen tilanne, että me tiedetään varmasti, miten se asia tehdään. Tyypillisesti tämmöinen suunnittelemalla kehittämisen menetelmästö, se sietää sitä epävarmuutta sen suunnitelman teon ajan. Et sun pitää sillä suunnitelmalla niin kuin hävittää se epävarmuus. Ja sitten se idea, se hyvä suunnitelma, viedään tuohon investointimuurille, jossa joku johtoryhmä sitten käsittelee, että onko tässä ideassa järkeä vai ei. Ja yksi tärkeimpiä kriteerejä tuossa on, sopiiko olemassa olevaan strategiaan ja assetteihin, joka lähtökohtaisesti karsii uudet ideat pois. Mutta se, mikä tässä nyt on olennaista, on se, että tästä menee siis läpi vain hyvin tehdyt suunnitelmat. Huonosti tehdyt suunnitelmat ei mene läpi. Siis Movember ei ikinä menisi tästä läpi. Ja nyt on olennaista ajatella se, että no minkälaisista ideoista on mahdollista tehdä hyvä suunnitelma? No ensinnäkin sellaista, jotka tiedetään ennalta hyvin. Jos te olette hammasharjafirma, tehnyt 30 hammasharjaa aikaisemmin, nyt on se Oral-B 31. Niin tehän tiedätte myyntikanavat, valmistusteknologiat, asiakkaiden preferenssit, kaikki keskeiset asiat on tiedossa. Se olemassa oleva tieto kerätään, tehdään täydellinen suunnitelma, sopii strategia S&T ja hammasharjafirmahan tässä ollaan, saa tehdä ja se siitä oikeastaan menee niin kuin kerralla kuntoon. Me suunnitellaan, että ei tulisi virheitä. Toinen luokka asioita, jotka voi suunnitella hyvin, on sellaista asiat, jotka toimii niin kuin luonnontieteellisellä logiikalla. Mehän voidaan suunnitella silta, koska se on matemaattinen fakta, paljon se silta kantaa. Me voidaan suunnitella laiva, se on matemaattinen fakta, paljon rautaa kelluu. Mutta nyt tullaan olennaiseen kohtaan. Se ei ole matemaattinen fakta, kuinka moni ihminen innostuu kasvattelemaan viiksiä. Se on inhimillisellä logiikalla toimiva asia. Tämä Movember on vaan tämmöinen raflaava esimerkki siitä, että on saatu ihmiset käyttäytymään jotenkin eri tavalla. Ja nyt mä väitän, että suurin osa siitä, mitä tässä salissa olevat ihmiset siis tekee, on nimenomaan ihmislogiikalla toimivien asioiden kehittämistä. No mistä te tiedätte tuossa suunnittelun kohdalla, että
kun tätä ei koskaan aikaisemmin tehty sitä teidän ideaa, siis se on niin uusi, se vaatisi ihmistä jotenkin innostumista, käyttäytymisen muutosta, siis joko henkilökunnan tai asiakkaiden, mistä te tiedätte, miten ne alkaa käyttäytyä ne ihmiset? Jos sä meet johtoryhmään ja sanoo, no mun mielestä 2 miljoonaa ihmistä alkaa kasvattele viiksiä. No mistä sä tiedät? No ei mistään, mä nyt arvioin, että näin voisi käydä. Jaha, ei tule rahoitusta. No miten me edetään tämmöisessä tilanteessa, kun sitä ei oikeasti ole sitä tietoa. Me ei tiedetä, miten ihmiset rupeaa kohta erilaista käyttäytyy, jos se meidän idea vaatii siis sitä. Meillä on helposti tämmöinen tilanne, että meillä on siis se investointimuuri. Kaikki uudet ideat ennen sitä on tietysti mahdollisuuksia. Jollekin ihan maksetaankin siitä, että keksii uusia ideoita. Mutta sitten kun se päätös tehdään, tässä on projekti, siinä on budjetti, vastuuhenkilö ja deadline, niin kaikki uudet ideat oikeastaan on uhkia sille budjetille, sille vastuuhenkilölle ja sille deadlineille. Ja sen jälkeen siihen ei oteta mitään uutta enää, se vaan tehdään sitten kerralla kuntoon. Mutta tämä ei sovellu sellaisiin ideoihin kuin esimerkiksi Movember, koska Movember on tehty näin. Et me on pakko myöntää, että me ollaan erittäin epävarmassa tilanteessa siinä lähtöhetkellä. Ei me tiedetä. Itse asiassa tässä tapauksessa ne ei edes tiennyt, tykkääkö ne itse kasvatella viiksiä. Ja ne päätti kokeilla, no pidetään uudet bileet kuukauden päästä ja katsotaan, kello on hauskimmat viikset. Ja näin tehtiin, se oli vitsi siis aluksi. Ja ne huomasi sen kuukauden kokeilun jälkeen, että tämä on hauskaa. Tämä on seriously fun, meidän pitää jotenkin virallistaa tämä juttu. Eli se ensimmäinen kokeilu kertoi heille itselleen, että me tykätään tästä. No sitten, miten tästä saisi virallisempaa? Lähipiirissä, jolla naisella oli rintasyöpä, ilmeisesti Australiassa aika paljon syöpiä, kun aurinko paistaa, ja viiksen kasvattelu on näkyvä juttu, ne keksi sen idean, että voisiko viiksien kasvattelulla lisätä syöpätietoisuutta. Lähestyttiin Australian syöpäjärjestöjä, vastaus oli ei. Me ei voida olla virallisesti mitenkään tekemisissä viiksien kasvattelun kanssa, me ollaan syöpäjärjestö. Mutta jos te saatte raha kerättyä, kyllähän meille raha kelpaa. Tehtiin seuraava kokeilu, kututtiin kavereiden kaveritkin, sai lahjoittaa rahaa, 2 uutta elementtiä, seurauksena isoin yksittäinen rahalahjoitus Australian syöpäjärjestölle. Huomattiin, että muutkin innostuu tästä. Seuraavaksi Sydneyn laajuinen kokeilu, Australian laajuinen kokeilu ja lopulta nämä kokeilut synnytti sen suunnitelman. Siis kokeilut synnytti speksin, eikä toisinpäin. Jos tämän ymmärtää, niin ollaan jo niin kuin tosi pitkällä tämmöisten aidosti erilaisten uusien ihmislogiikalla toimivien asioiden kehittämisessä. Mä monesti tässä nyt viimeisen vuoden aikana, kun olen yrittänyt keksiä esimerkkejä, että miten mä kertoisin ihmisille, mitä tämä kokeilemalla kehittäminen on, niin mä olen käyttänyt esimerkkinä omia lapsia. Mulla on 2 muksua, mä olen 7 vuotta nyt katsonut päivittäin, miten meidän lapset oppivat. Esimerkiksi meidän Eerissä, jos katsotaan, miten hän oppi kävelemään, niin se ei tapahtunut sillä lailla, miten aikuisten työelämässä nyt asioita kehitetään. Voin sanoa ihan suoraan sen heti. Eelis ei palaverannut kertaakaan naapurin poikienkaan, onko tämä kävely hyvä idea vai ei. Mitään tällaista palaverointia ei tapahtunut. Toinen asia. Eelis ei kirjoittanut minkäänlaista projektisuunnitelmaa isille ja äidille, jossa olisi kuvattu kaikki lihakset ja luut, mitä jaloissa on. Tässä järjestyksessä niiden pitäisi tapahtua. Mä oon päässyt näin pitkäksi, mulla on täydellinen suunnitelma, saanko tehdä pilotin? Siis näin ei tapahtunut. Jos olisi tapahtunut, se mitä siitä olisi seurannut on se, että poika olisi kaatunut korkeammalta. Nehän on sanoja Herran nähköön siinä suunnitelmassa, se ei auta kävelemään. Se on ihan sama tilanne, jos te luette yhden kirjan uimisesta, te tiedätte, miten uidaan. No hypätkää mereen ja katsotaan, kuinka käy. Se on eri asia tietää kuin osata. Ja se on ihan eri asia, niin kuin meillä on joku alkuidea jostain asiakkaalle tehtävästä asiasta, kun saada se ihan oikeasti toimimaan sen asiakkaan kanssa. Ja tällä kävelyesimerkillä voi helposti ajatella, että no miten se uuden kehittäminen tapahtuu. No sillä, että kun se asia alkaa kiinnostaa, hapullaan siihen sohvareunalle, sitten kädet irti ja ups, sitten uudestaan ja kohta pysytään niin kuin tällainen horjuen siinä, aika riemukkaasti niin kuin pystyssä. No sitten tietysti luontevaa lähtee
ottaa ensimmäisiä askelia ja taas kaadutaan. Mutta matalalta. Se on se pointti. Ei me harjoitella kävelemistä lapsen kanssa niin kuin tässä reunalla. Vaan siis turvallisessa paikassa olohuoneen pehmeän maton päällä, mitä useammin, nopeammin, halvemmin ja turvallisesti kaatuu, sen nopeammin oppii kävelemään tietysti. Jos meillä on kaksi sote-aluetta, toisella alueella tehdään yksi iso pilotti vuodessa ja toisella alueella tehdään 10 pientä kokeilua päivässä, niin kumpikohan näistä oppii nopeammin tekemään sen uuden asian? Jos toisessa perheessä tehdään yksi kävelypilotti vuodessa ja toisessa 10 pikkukaatumisia koko ajan, niin kumpi oppii nopeammin kävelemään? Se on itsestään selvä asia. Miksi tästä täysin luonnollisesta tavasta kehittää uutta toimintaa, inhimillistä toimintaa, on tehty lähes mahdotonta monessa paikassa? Miettikääpä sitä. No, meillä on tavallaan kahdenlaisia asioita tässä maailmassa. Niitä, jotka on helppo kokeilla, no ne pitää kokeilla tietysti heti siinä toiminnassa. Mutta mitä jos se on vaikea kokeilla? Uusi kuntarakenne. Keskitetty potilastietojärjestelmä Suomeen. Ne on aika vaikeita asioita jo kokeilla. Se ei ole niinku ihan semmoinen niinku silmänräpäys, että sitä nyt vaan kokeiltaisiin. Ja vastaus on, silloin pitää ideoida sitä itse kokeilemista. Siis meidän pitää ideoida sitä, paitsi sitä ideaa, niin sitä, miten sitä voisi kokeilla. Ja tässä on pari esimerkkiä. Meillä annettiin semmoinen haaste joskus aikanaan, miten nuoret saataisiin käyttää pyöräilykypärää, joka on siis just tämmöinen käyttäytymismuutoshaaste, joka ei ratkea neukkarista käsiin. Vaikka me tehtäisiin 1 000 000 PowerPointia, Wordia ja Exceliä, nuoret ei edelleenkään käyttäisi pyöräilykypärää. Siis se ei niin kuin muutu siellä neukkarissa se asia. Yksi mun lempisanontoja on, että neukkari on maailman paras paikka kehittää neukkareita. Mutta jos te olette kehittämässä jotain muuta, niin äkkiä pois sinne oikeaan kontekstiin. Ei se neukkari kehity siinä sen enempää. Tai kehittyy, mutta turha sitä kehitätte, jos teidän piti kehittää jotain muuta. Me mentiin koulujen pihoille, huomattiin kaikenlaisia asioita. Mä nyt nopeutan tarinaa, kun mä vähän jäljessä mun aikataulusta. Mennään suoraan tuohon viimeiseen kuvaan. Yksi meidän tutkijoista kehitti tuommoisen idean silloin ihan prosessin aluksi, ehkä viikko oli kulunut tai jotain. Hän kuvasi reaalikokoisia, tai siis kuvasi noita pyöräilykypäriä, teki niistä reaalikokoisia printerillä ja kävi laittelemassa niitä koulujen vessojen peileihin, niitä kuvia. Aina kun muksut meni vessaan, heti siinä peilin ääressä voi jo kokeilla, että jaha, no minkälainen kypärä olisi niin kuin hyvä. Sitten siinä oli sellainen kyselykaavake. Parilla eurolla päästiin nuorten pään sisään, että minkälaista asioista ne voisi tykätä. Ja nyt toi on tosi, tosi olennainen kohta tässä mun tarinassa, koska toi on nimenomaan idea siitä kokeilusta, että joku on ideoinut halvan ja helpon tapan kokeilla. Eli me tarvitaan alkuideoita tietysti, ja sitten vastat nuo toteuttamisideat ratkaisee, onko se teidän uusi sote-idea, hyvä idea vai ei, mutta miten te saatte ne parhaat toteuttamisen ideat? No, mä oon sanonut kahdella tavalla, joko suunnittelemalla, että me uskotaan, että me pystytään suunnittelemaan se alkuidea, mutta myös ne kaikki toteuttamisen ideat. Vähän niin kuin joku pystyisi teistä niin kuin suunnittelemaan Ikean alkuideasta myydä halvalla huonekaluja, ne kaikki toteuttamisen ideat, mitkä Ikeassa tällä hetkellä on. Se on aika kova temppu. Se on mahdollista, mutta se on erittäin epätodennäköistä. On todennäköisempää, että ne toteuttamisen ideat syntyy niin, että meillä on joku alkuidea, me vähän speksataan sitä, ja sitten me lähdetään kokeilemaan, ja ne kokeilut alkaa paljastaa meille oikeasti, mikä tässä toimii, mikä ei toimi, ja ne kun ratkaistaan, niin me saadaan ne parhaat toteuttamisen ideat. Mutta jotta päästään vaikeita asioita kokeilemaan, pitää ideoida sitä kokeilua, jotta me löydetään se halpa ja helppo tapa kokeilla. Muutenhan me ei ikinä päästä kokeilemaan sitä. Ei kukaan anna meille 100 000 000, että kokeilkaa. Et se pitää olla niin kuin 1 000 euroa, 10 000 euroa. Joku, esimerkiksi softaahan mehän voidaan kokeilla siis paperilla. Keskon kanssa esimerkiksi semmoinen ajatus, kun joku, että joku infosofta johonkin rautakauppaan, niin se on heti 2 000 000 IT-projekti. No, mutta mistä tiedetään, että haluaisiko ne asiakkaat sellaisen? No kokeillaan. Tehdään esimerkiksi A4-papereille ihan niin kuin siinä olisi se näyttö. Ja sitten näytetään asiakkaalle, että jos sä näkisit tämmöisen näytön, mitä sä painasit? No tosta tota. No sitten plarataan se sivu esiin, joka aukeaa siinä softassakin, kun tota painaa. Sitten katsotaan, että mitä se nyt tekisi. No näkisin tollaan. No sitten taas, sä voit kokeilla kokonaisen softan, siis paperilapuilla, aika hyvin jo kuitenkin. Saadaanko se selville, haluaako se asiakasta vai ei. Ja sitten vasta tehdään isompia päätöksiä. Aluksi pitäisi tietysti kokeilla
sitä, että ymmärretäänkö me ylipäätään, mikä tässä on se ongelma. Meillä voi olla ihan harhainen käsitys siitä ongelmasta. Neukkarista käsin monet asiat näyttää ihan erilaisilta kuin siinä oikeassa tilanteessa. Ja sitten seuraava asia, mitä pitäisi kokeilla, haluaako asiakas? Ja jos me on tehty aina sellaisia pikkuparannuksia, niin sehän on ollut vähän niin kuin, me on sivutettu tuo kysymys, koska kyllä asiakkaat haluaa hammasharjoja. Ei me ole tarvinnut koskaan kysyä sitä enää uudestaan. Me tiedetään, että asiakkaat tarvitsee hammasharjoja. Mutta jos se on aidosti uusi idea, joka vaatii käyttäytymisen muutosta, niin kuin esimerkiksi viiksien kasvattelu, ei ole ollenkaan itsestäänselvä, että ihmiset haluaa ruveta kasvattelemaan viiksiä. Eli se pitää kokeilla, haluaako ne. Tämä Zappos nyt on tosi vanha esimerkki, mutta kuitenkin hieno esimerkki siitä, että siis tämmöinen sähköinen idea, nettikenkäkauppa 15-16 vuotta sitten, ei ollut ollenkaan itsestäänselvä, että ihmiset haluaisi ostaa kenkiä netistä, koska niitä pitää päästä sovittelemaan. Se on erilainen asia kuin ostaa kirjoja. Ja nyt siis yleensä tässä kohtaa kirjoitettaisiin liiketoimintasuunnitelma, joka on aika tarkka kuvaus siitä, mitä ei ainakaan tule tapahtumaan, niin kuin joku hyvin kiteytti. Mutta tämä kaveri rupesi miettimään, että miten mä voisin kokeilla nettikenkäkauppaa ilman, että mulla on se nettikenkäkauppa. Miten mä voisin kokeilla keskitettyä potilastietojärjestelmää ilman, että mulla on se keskitetty potilastietojärjestelmä. Ja tämä kaveri keksi semmoisen idean, lähestyi oman kylänsä kenkäkauppiaita, perinteisiä kenkäkauppiaita, sanoi, että saanko kuvata teidän liikkeestä kengät. Mä otan ne kuvat ja laitan nettiin, ihmiset tietää, minkälaisia kenkiä teidän liikkeessä on. No, jos sulla on aikaa, kuvaa vaan. Hän kuvasi ne kengät, laittoi kuvat ja hinnat nettiin ja rupesi katsoa, haluuko joku ostaa pelkän kuvan ja hinnan perusteella. Ja kohta joku halusi, hän kävi itse ostamassa sen kengän sieltä liikkeestä ja itse toimitti asiakkaalle. Hänellä ei siis ollut kenkiä, varastoja, logistiikkaa, IT-järjestelmiä, ei mitään, mutta hän pääsi kokeilemaan, haluaako ihmiset ostaa kenkiä netistä. Se oli kokeilemisen idea. Ja hän meni tietysti ensimmäisten asiakkaiden luokse ihan fyysisesti itse kokemaan myös, mitä se asiakas alkaa tekemään, kun se paketti saapuu sinne kotiin. Ja siellä hän löyti ne keskeiset toteuttamisen ideat, ja sitten hän vasta perusti sen saitin, kun hän tarkalleen tiesi, minkälaisen ihmiset haluaa. Täysin erilainen tapa kehittää kuin miten me yleensä kehitetään asioita. Eli siis ensimmäinen innovaatiokyvykkyys oli kyky kummastella, toinen on siirtyä ajatuksista tekoihin, siis kokemaan sitä asiaa. Jos pystytään todentamaan, että meillä on evidenssi, että asiakas oikeasti haluaa, sitten siirrytään, että pystytäänkö me toteuttaa. Yksi maailman parhaita esimerkkejä. Sagrada Familia Barcelonassa, Gaudin kirkko, se kokeili sitä kirkkoa siis 1800-luvun lopulla etukäteen, roikottelemalla naruja alaspäin. Ja painovoimahan ei valehtele, se panee nuo narut, niin kuin holvin kaaret, optimaaliseen muotoon. Ja sitten kun se oli tyytyväinen, että tämmöinen se rakenne voisi olla, sitten se käänti ikään kuin tuon kirkon toisinpäin, voilaa, tässä mulla on kirkko. Jos kirkkoa voi kokeilla etukäteen, niin kai nyt jotain sote-asioitakin voisi kokeilla etukäteen. Toi oli jo aika vaikea kokeilemisen idea. Ja sitten vasta viimeisenä ruvetaan niin kuin painopiste siihen, että voidaanko sitä tehdä voittoa. Voisi sitä miettiä tietenkin aikaisemminkin, mutta se järjestys pitäisi niin kuin ennen kaikkea olla noin päin. Eikä niin, että me 2 vuotta mietitään noita 2 viimeistä ja sitten vasta todetaan, ei helvetti, ei kukaan halunnut kasvatella viiksiä. Kun se selvisi heti kokeilemaan, että haluaa, kun sitten voi ruveta miettimään niitä seuraavia vaiheita. No mä jätän tonkin väliin, musta tuntuu, että mä oon aika paljon myöhässä. Jos me lähdettäisiin tämmöiseen uuden kehittämistoimintaan taas se kamera päähän, niin silloin mun vinkki olisi, että te laittaisitte sen päälle vaan silloin, kun te olette oikeasti siinä oikeassa kohderyhmässä, oikeassa kontekstissa kehittämässä sitä juttua. Niin monessa prosessissa se aika voi olla nolla siis, että joku helsinkiläinen työryhmä kokoontuu helsinkiläisessä kliinisessä neukkarissa miettimään Pohjois-Karjalan vanhustenhuoltoa. Ja ne ei ikinä saa yhtään liisaa siellä niin kuin tekemään mitään toisella tavalla, ei ole käyty edes siellä katsomassa. Kun meidän pitäisi nimenomaan saada se aika tosi nopeasti siihen, että me ollaan kokemassa sitä tästä vaikka vettä. Mä oon yksi lempisanonta ja monet kehitysorganisaatiot, vähän niin kuin uimakouluja, jotka ei koskaan mene veteen. Että pitää mennä siihen veteen kokeilemaan sitä ideaa ja sitten saada palautetta sille idealle. Ja sitten taas miettii sitä ylätasoa ja sitten taas hakee evidenssiä ja taas miettii ylätasoa ja niin päin pois. Silloin me ei käytetä aikaa hukkaa. Joku vielä epäilee, että nämä hirveästi kuluttaa resursseja nämä kokeilut päinvastoin.
me on tehty kehitysviimaisten kanssa esimerkiksi hidaskassa kokeiluja, todettu, että muutaman sadan euron kokeilulla saatu miljoonia euroja edestä mediahuomioon, siis resursseja paljon enemmän kuin me ikinä ajateltiin. Kaksi asiaa maailmassa, jotka houkuttaa resursseja mahdollisimman huonosti, kokoukset ja raportit. Jos te haluatte, että teillä ei ole resursseja, kokoustelkaa paljon, tehkää paljon raportteja, te huomaat, että kukaan ei ole kiinnostunut. Heti kun te teette minkäänlaisen kokeilun, heti alkaa tulla tarinoita, heti alkaa tulla kiinnostusta erilaisia resursseja. Sinkku ostoskorissa kävi ihan samalla tavalla, parin sadan euron kokeilulla, miljoonia euroa, ihan kiusaksi asti mediahuomio. Siis kaikki isot päivälehdet, maikkarit halusivat tulla tekemään jutun, kun ne pystyvät kuvaamaan tätä toimintaa. Kokousta on vaikea kuvata, kun ei siitä tapahdu mitään. Sinkku rollaattori, joku kopsasi meidän idean tästä sinkku ostoskorista rollaattoribisnekseen, ja rollaattorin myynti kasvoi heti 50%. Saa varastaa hyviä ideoita. Meidän täytyy oppia virheistä. Tiimi Akatemiassa Jyväskylässä ehkä olette kuullut, on kallein kuprukilpailu. Joka vuosi ylpeänä kerrotaan kalleimmat virheet, se kuka on tehnyt kalleimman, se palkitaan. Ettei seuraavana vuonna tehdä samoja virheitä uudestaan. Se on se koko homman juju tietysti. Meidän pitää oppia paitsi onnistumisesta myös niistä asioista, jotka ei onnistu. Tämä on tietysti suomalaisille vähän vaikea kohta. Hyvä kokeilu on sellainen, joka opettaa meille jotain. Tämä on oppimiskyvyn lisäämisprojekti, tämä kokeilmalla kehittäminen. Kokeilu on asia, jonka oletetaan epäonnistuvan. Pilotti on toinen sana, mitä usein käytetään meidän käsitteistössä. Se on asia, jonka oletetaan jo onnistuvan. Yksi suurimpia virheitä on mennä heti pilotointimoodiin. Et me oletetaan jo, että tämä kaikilta osin toimii. Jos sanoisi toisella tavalla, kokeilemalla siis kehitetään, pilotoimalla jo toteutetaan. Oletteko te jo toteuttamassa vai oletteko te kehittämässä? Jos olette kehittämässä, teidän pitää kokeilla. Ja sitten vasta pilotoidaan, kun ollaan varmoja, että se toimii. Ja siis kolmas innovaatiokyvykkyys, sen kummastelun ja kyky panna toimeen lisäksi on se, että saadaan tuloksia siitä toiminnasta. Ja mä väitän, että tämmöinen kokeilman kehittäminen saa pienemmällä riskillä nopeammin, halvemmin tuloksia aikaa kuin joku muu. Toivottavasti mä nyt sain asian tunteeltua sillä tavalla, että te alatte kääntyä uskoon, että tässä voisi olla jotain niin kuin jujua. Jos usko vielä häilyy, niin mulla on muutamia tämmöisiä virallisia lupia toimia eri tavalla. Ja voin antaa, niin voitte siellä sote-alueen käytävillä kuljeskella tällainen päälle ja sanoa, että hähää, mulla on lupa toimia eri tavalla. Et jossain kokouksessa esimerkiksi voi ampua vaikka kuminauhoilla ja sanoa, että hähää, olen elossa. Koska me ollaan vähän sellaisessa tilanteessa niin kuin tässä työelämässä, että on täysin sallittu olla ihan koomassa siellä kokouksessa. Se on täysin legitiimi toimintaa. Jos joku ampuu kuminauhoilla, se on epäilyttävää, vaikka se saa aina positiivisen energiareaktion aikaan. Eli siis hankkikaa ehdottomasti tämmöinen lupa, niin se muistuttaa siitä. Kiitos, olitte hyvä yleisö.